Vitun hyvä ohjelma. Vitun hyvä ohjelma. Tulikohan se? Kyllä se varmaan tuli. Ei saattaa, jos se ihan alusta ei lähte. Terve vaan kaikille. Moi. Tää on edelleen ihan vitun hyvä ohjelma. Vitun hyvä ohjelma. Mä oon Soile Rintavuori. Ja mä oon Erja Merja Metrisukka. Mites Erja Merja? Mitä meillä on tänään ohjelmassa? Tänään me nähdään toi Seitsisin ykkösfani. Sitten me nähdään taas 2 Seitsisin pelaajaa. Katsotaan vähän mitä niille kuuluu. Ketähän täällä kertaa? Varmaan jo teitä jänskättää. Ja sit vikaksi vielä me nähdään toi, arvaa kuka? Kerro äkkii. Tarja Halonen. Ihanaa, hei pressa. Et sellaista settiä tällä kertaa. Kiva, että ootte tullut taas ruudun ääreen. Tulee hyvä show. Mutta Mennäänkö? mennään vaan. Hei! Onks sulla joku hätänä? Mitä sä täällä teet? Tulit sä jonottaa? Ai, mitä jonottaa? Tulit säkin jonottaa? Siis, Huomiseen ringittykeliin. huomiseen ringittepeli. Mitä sä oikein siis täällä niinku teet? No, kylläkäs on tullut kakkonen, niin laitetaan rykkäsit. Minä tulin tänne jonottaan tuohon huomiseen ringittykeliin. Että saan sitten hyvän kaikan kelistä, kun on niin täynnä nuo katsomat, niin tulin aina etukäteen jonottamaan, että saan kehngään kaikan siellä yläriistä. Että pehmeille paikalle. Kehngäälle kaikalle, kun on niin täynnä katsomat ja sitten, että kun aukeaa likungyynti ennen keliä niin, että sitten tulee hirveä ryysistä, niin minä tulen aina edellisenä iltana tänne yöksi, että pääsen hyvälle kaikalle. Vai niin? Tämähän kuulostaa hyvältä. Mutta mikä saa sut lähteä niinku kattoo näitä ringittepelejä? No, minut saa lähteä katsomaan näitä ringettekelejä, kun on minua on kuraissut ringettekärkänen on kuraissut minua, nyt kun täällä on niin erityisesti sekin saanut lähteä katsomaan ringettekeliä, kun on niin haluat likuttaa ne Lakinlahden keliin. Sain 7 euroa maksaa ringettekeli. Sen takia muutkin nuoret ovat lähteneet ja muitakin on kuraissut ringettekärkänen. Ennen aihaa niin kävin katsomassa Kalkan jääkiekkokelejä, mutta tämä on niin kalliin halvenkaa. Tämä maksaa 2 euroa vähemmän kuin Kalkan keli. Kalpan pelistä. Kalkan keli, niin. Niin just, että tänne lähtee sitten mieluummin. Mieluummin tänne lähden, kun täällä saa sillä Kalkan kelin likun hinnalla myös sen makkaran. Makkarankin lisäksi. Makkarankin saa. Niin. Ymmärrän täysin. Niin tulitko sinä tänne jonottamaan? En minä oikeastaan, olin vain tässä pikku kävelyä ja katsoin, että onhan kaikki kunnossa huomiseen peliin, mutta mitenkäs sä oikein niin selviät tästä kylmästä yöstä? Täällähän on 25 astetta pakkasta täällä. No kyllä minä selviän, kun minä olen jo tottunut tähän kakkaseen, niin minulla on näitä länkin alusteita täällä, minulla on nämä kukussi, takkakuku, minulla on näitä asusteita längittenässä minulla. Minulla on täällä teetä, mukana haluatko sinä kukkasen kuungaa? No kiitos, voisin Minulla on oikeastaan. täällä teekukkanen mukana, niin minä otan aina sen verran enemmän, kun yleensä tulee kuolenien aikaa joku toinenkin jonottamaan, niin aina on takana, että ensimmäinen tarjoaa teetä. Minulla on täällä, kas kun se höyryääkin, ottakaa toki, niin ei toimittajaa rykä sitten kaliltakaan. Kiitoksia kovasti. Olkaa hyvät. Kovin ystävällistä tämä, mutta Niin, minäkin taidan ottaa ihan iltakalaa tässä, kun minä en olekaan sitten syönyt. no niin. Näin. Mutta minun täytyy kyllä nyt jatkaa tätä matkaa, mutta toivotan sinulle oikein lämpimää ja hyvää yötä ja nähdään ehkä huomisessa pelissä, jos minäkin vielä sopisin sitten sinne sisään. Jos haluat kehngäälle kaikalle, niin kannattaa tulla jonottamaan. Yleensä ne, jotka tulevat ennen aamu 4, pääsevät sinisille kehngäille kaikoille.
pehmeille paikoille. Niin. Selvä. Minäpä No niin. harkitsen asiaa. Minä syön iltakalan ja rögään sitten unille. Selvä, kiitoksia tästä. Kiitos sinulle. No niin, hei hei. Kyllä se vaan niin on, että hyvän eteen kannattaa nähdä vaivaa vai mitä Erja Merja? Kyllä se näin on. Ja seuraavaksi me mennäänkin jo sinne Seitsis-joukkueen kulissien taas. Ja nyt me katsotaan, miten toi Lapparin nuori maalivahti Johanna Mikkonen oikein reenailee. Mä aina laitan tätä lämpökeeliä, Isepowerin lämpökeeliä. Kun tässä sanotaan, että niinku ehkäisee lihasvenähyksiä urheilusuorituksissa ja vilkastuttaa verenkiertoa, niin eikö se niinku aja sit samaa asiaa kuin niinku tekis ton alkuverka? Että mä tuun tänne hallille aina sillai, just että mä kerkeen pukeen noi kamat päälle. Niin säästää hirveästi aikaa, kun käyttää näitä keelejä. Et ei sitten venähä, vaikka onkin vähän kylmillään tuolla jäällä. Niin tää on musta sillä lääketieteellisesti hirmu hyvä keksintö. Mä en tajua, että miksi niinku muut ei oo alkanut käyttää tätä konstia, niin jäis aikaa vähän vittu muuhunkin. Ja nämä hanskat on hyvä olla, kun menee sit suihkuun, niin tää kirveltää ihan vitusti. Mut kerran vittu mä menin suihkuun ja mä olin laittanut tätä niinku, mä en tajua, siis mä olin laittanut tää niinku vähän varmaan selkäänkin tää jotenkin, niin vittu sitä valuu sitten jotenkin tänne, olin laittanut alaselkään ja menin suihkuun, tietty tällainen valuttelin, niin vittu sitä meni persereikään, niin vittu siinä oli semmonen vittu kipu, että ei perseisiä oo ikinä mennyt mitään niin ätäkkätään vielä tähän päivään mennessä. Ja vittu mua vituuttaa, kun vittu ei mahdu edes enää istua omalla paikalla, siis mulla oli alun perin 3 paikkaa tässä, mutta ne vitun nokialaiset kun tuli, niin saatana enää on 2 paikkaa ja mä en niinku tiedä mihinkä mä laittaisin nämä kaikki tavarat mutta pitää aina vähän tonne toisetten puolille sitten tyrkkiä niitä, kun loppuu omaa tilaa. Mutta nyt tästä on hyvä lähteä jäälle. Tällä on ihan rennon sutjakasti, että ei mitään ongelmat siinä. Ihanaa! Mä tykkäsin varsinkin siitä kohdasta, kun se laittoi sitä rasvaa. Okei. Joo. Ja sit seuraavaksi mennään kattoo taas yksi pelaaja, toi ruotsalais Jonna. Et mahtuuks Jonnan arkeen muuta kuin ringetteen? Hei, mä oon kuullut huhui, ihan vaan huhui, että Jonnalla riittää vauhtia paitsi jäällä myös maalla. Jonna on innokas marjan poimija. Jonna on poiminut jälleen mansikoita, herukoita ja muita tuotteita. Hän saa vihdoin pakastettua kesän sadon. Jonna on innokas ristikoiden täyttäjä. Jonna tykkää tehdä lumitöitä. Jonna tekee mielellään polttopuita, jotta mökki pysyy lämpimänä.
Jonna tykkää hiihtää. Se tekee hyvää Jonnan vartalolle. Miten Jonnalla menee? Jonna puhuu vaan silloin kun on asiaa. Ei muuta kuin hyvää matkaa! Hei ihanaa! Jonna on rautaa! Mä fanitan! Mä kans. Montas kilsaa sä oot Terjameriä tänä talvena hiihtänyt? Olipa hauska vitsi. Niin oli! Sitten. Halos Tarja. Aitioiden helmi. Katsotaan mitä asiaa Tardella on tolle Ringette-kansalle. Terve Tarja. Kiva kun kutsuit meidät toimittajat tänne jouluiseen Kultarantaan. Kiitos, tervetuloa oikein paljon. Jouluinen tää tosiaan onkin tää meidän Kultarantamme, meillä on vielä joulukuusikin tää, emme ole käyneet Pentin kanssa vielä purkaa sitä. Kyllä. Niin. Mutta kerropas Tarja, mitä Ringette sinulle oikein merkitsee? Ringette on ihana laji. Tykkään siitä, kun naiset urheilevat ja hikoilevat ja pitävät hauskaa keskenään. Itse olen ajatellut mennä myöskin Lady Ringetteen, ehkä Hyvinkäälle. Hyvä, se kuulostaa hienolta. Osaatko kertoa, mitä Ringette merkitsee koko Suomen kansalle? Kyllä osaan, todellakin osaan. On erittäin hienoa, että naisurheilijat menestyvät, sillä Suomen miehet eivät ole viime aikoina menestyneet oikein juuri missään. Niin minusta on hienoa, että Suomi pääsee maailman kartalle hienon naisurheilun parissa ja Suomi tunnetaan nyt maailmalla. Selvä. Olitko katsomassa itse näitä viime MM-kisoja Tampereella? Niin, se oli tosiaankin hauska sattuma, kun lähdimme Pentin kanssa asiakseen ajamaan Tampereelle päin. Minulla oli paikka sieltä lämpimästä aitiosta varattu, mutta siinä kävi sellainen sattuma, kun tulikin yhtäkkinen puhelu Jyrki Kataiselta minulle tuonne budjettivaliokunnan kiireelliseen kokoukseen. Mutta tapasit kuitenkin muutaman mestarin liinanjuhlissa. Kyllä tapasin, se oli todella hienoa saada sinne muutama tyttö sieltä mukaan. Minähän olisin halunnut kutsua koko joukkueen tietenkin, mutta sitten Pentti jälleen kerran sanoi, että Tarja rakas, sinä kutsut aina liikaa vieraita, niin oli sitten pakko heltyä siinä kohtaa. Ja toisekseenkin meillähän olisi tullut kadeteista pulaa, kun meillä on rajallinen määrä kadetteja, niin jos olisi tullut koko Ringette-maajoukkue, niin kaikki miehet olisi viety käsistä. Ymmärrän. Niin. Mutta, ja näissä linnanjuhlan pyörteissä Virpi Karjalainen unohti ojentaa teille tämän maailmanmestaruusrenkaan. Ei herranen aika, ihanko totta? Kyllä, että minä sain tehtäväksi toimittaa sen sitten teille Virpin taholta. Kiitoksia erittäin paljon. Tämä tulee kunnia paikalle meille kotiin, ehkä Mäntyniemeen. Toivottavasti vain kissamme eivät raakele tätä, sillä he pitävät kumileuista. Selvä, toivotaan niin. Mutta kiitos oikein paljon haastattelussa ja ehkä näemme jatkossakin. Kiitos. Meillä on vielä kinkun jämää. Maistuuko? Kyllä kiitos, voisin. Mennään syömään. Mennään vain, kiitos. Kiitos vaan kaikille hirveästi taas. Kiitti. Nähdään ehkä joskus taas täällä vitun hyvän ohjelman parissa. Ehkä. Moi moi! Moi! Moi moi! Moi moi! Ihanaa kopitella sunkaan! Moi moi! No niin, lähdetään.
No niin. Riemuiten kuljen kuin kuningas mä oisin, maantiellä herra on. Kirjavat vaiheeni kertoa mä voisin, nauran kuuta on. Nauran